Tapanin päivän uutisista hyvää iltaa. Satamat on pysynyt märkinä ympäri Suomen. Ciao! Hyvää iltaa, sehän on torstai-iltaa tieltä ja... Läpä tulee eteen nyt, kato. Läpä tulee eteen. Häh? No? Meneekö pohjaan? Bruno! Kato, kun tässä kuvataan nyt. Niin kuvataan nyt. Nyt kuvataan. Et. Nyt. Bruno. Huomenna on perjantai, huomenna on salituas Aaki. Huomenna on tos reenihommia. Onhan nuo koetellut nyt houkutella vittu juomma. Juomma niinku tänne niin ja näin, niin minusta Minusta pojat kuule. Huomenna on reenipäivä, niin ei sitä nyt lähetä juomma. Uutena vuotena sitten voi tuossa ottaa Simaa. Simaa, mutta siihen asti tuossa reenaillaan ja näin, että... Ei se onnistu. Ei sitä tule mitään, että se lähettää rönsyilemään ja pitkin joulupyhiä juomaan, niin ei se ole hyvä juttu. Mutta ei pitäisi tämän kummasempia tunnelmia ole tähän torstaihin. Jatketaan taas huomenna kuvauksia ja katsotaan lisää. Joo, lähettäpä salilla käymään. Minä kuvun nyt puhelimella. Puhelin on nyt vaan mukana, niin vittu kuvataan puhelimella, että kyllä se puhelimellakin menee välistä. Pikkuhiljaa se alkaa joulukin jo olla ohi. Hakia tuosta nesteltä maitua. Maitua tuota palaamisreppuun, saatana. Kamera on nyt sillä ikkunassa kiinni imukupille. Nyt olemme täällä Pottukoran tupakkatehtaassa. Minäpäs näytä, miten tehdään tupakka. Näin. Tänne laitetaan puruja. Sitten laitamme koneen kiinni. Tähän laitamme tämmösen hylsyn. Ja teemme nuuri. Ja! Tadää, vittu! Tupakka on valmis. Noin tässähän tupakka. Näytetään tehdään tupakka Pottukoran tupakkatehtaassa. Vai mitä? Nyt tehtiin tupakkatehtaassa tupakka. Laitetaan tämmönen performanssi tän näytelmä. Nyt kuvitellaan, että tässä tämä on niinku kuulusteluhuone ja tässä on niinku terroristi epäilty, joka on räjähtänyt pommia. Ja minä tulen tuota nyt tulen kohta ja kuulustelemaan sitä nyt tähän. No niin, arpisilmä. Kuten näette, minulla on poliisikoira mukana, joka haistaa valehtelun. Tilannehan nyt tämä, että olette epäiltynä päivällä räjähtäneestä pommista. Voi ette tiedä mitään. Olemme tietoisia, että teillä on poikaystävä. Haluatteko, että teemme hänen persereijästään pumpulia? Poliisikoira Pettersson, tulkaa tänne. Jos vaistoatte valehtelun, nouskaa välittömästi kädelleni. Niin kuin näette, Pettersson sanoi, että te valehtelette. Sanokaa heti, kuka räjähti pommin. Kuka se räjäytti, saatana? Ettekö tiedä? Ettekö kuka tiedä? Ettekö tiedä, niin? Kahvit tuosta tulemma ja hyvä, että oli saliaakin tänne, niin saa jumpat petästä siinä ja näin poispäin. Keskiviikkonahan se taittaa sitten uusi vuosi olla ja sitten on tuossa uudet kujet ja Bruno eläpäivä, ne siihen mikkiin nyt. Se on Brunosta nykyään tullut näihin videoihin tämmönen häärikkö. Se on tullut häärikkö kuva. Kylläpä nyt. Pitää kun suja antaa. Nyt alako iltavilli. Rauhoituttapa. Niin. Sanonpa katsojille tuonne, että hei. Ciao, vittu, ciao.